No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jonttoloks ja tervetuloa uuteen videoon paritaan videoon. On hyvää keskiviikkoa kaikille. Joo, näyttäis olevan niin, että mä oon satanut tänään vettä, kun näyttää asfaltti pikkusen märältä. Ja joo. Nyt tuli laitettu paprikapannulle viesti ja mä laitoin vaan pelkkä pistetty. Mä en oikein tänä jakson oikein kirjoittaa mitään. Muutanko videon nimeä näköjästi. En mä oikein jakso olla tänään oikein paprikaan yhteyttä. En tää hirveesti ollu Janskuunkaan. Voi ei hirveesti yhteys. Kyllä me vähän juteltiin, mutta... Tosi vähän vaan juteltiin ja... Joo. Itsehän voi katsoa vaikka YouTubesta. Niin se livestriimi, mitä mä tein päivällä. Et... Tänään on muuten viikko 11, joten poliisilla on tehovalvomista. Laitilassa oli poliisiauto tässä jotain. Ehkä 3-4 maista oli liikkus tuosta yksi poliisiauto. Et, joo. Nyt sen paprika laittaa. No, antaa olla. No miksi sä katot fitsi tubesta? Sitä liveä, jos noin paljon kiinnostaa tietää, miksi mä en ollut töissä tänään. Joo. Mutta joo, huomenna menen töihin ja joo, aika jännä, että mulla on vähän niin kuin viimeinen työpäivä huomenna. Tai migreeni niin vähän nyt katkaisikin tämä viikko vähän. Näin, että... Joo. Näin on. Mut joo. Hyvää keskiviikkoa tänään. On taas striimipäivä kello 8 illalla. Ja joo, mut joo, se on se mo. Tilaa mun kanava näin maaliskuun kunniaksi. Tilaa kanava, please. Ei se maksa mitään. Joo, hyvää maaliskuuta teille kaikille ja joo. Maaliskuu on alkanut ja joo, näin on. Hyvää maaliskuuta teille kaikille ja tila mun kanava. Ei se makna mitään. Ja joo.